Mä sekoitin tossa yhdessä ja sit se vaan meni hyppään. Joo. Mä oon ihan väärällä puolella. Joo, mäkin olin varmaan ohjasin niin huonosti, että sen takia larppaan tolleen hyvin yök. Niin, et mä en enää mene koko agility. Niin, tää on ihan perseestä, sä oot tollanen. Kyllä tosta hyppyradasta. Toi meni kans ihan tollain vituille nyt. Hillahan menee nyt tosi hyvin. Liiku. Liiku. Leikkaukset on parhaat. Niin musta tuntuu, että joo. Täytyy suosio. Niinpä. Ei oo väliä, mene nyt vaan. Ai, mulla meni ihan väärin. No, meni jo. Se on ihan ohjaajasta kiinni nää. Niin jo. Kyllä koirat menee ja hölmöi. Joo. Yes.